kannattaa olla mukana tekemässä hyvää? No sen mä kääntäisin mieluummin niin päin, että miksi ei? Että jos löytää itselleen sopivat perusteet sille, että miksi ei halua olla mukana tekemässä hyvän tekeväisyyttä, niin sitten jättäytyy siitä pois. Jos ei löydä, niin en keksi syytä, miksi ei osallistuisi. Vanha kasvatuksellinen neuvo, että ota lähemmästä niin kuin autat itseäsikin, on tärkeä. Mutta kyllähän me Suomena ollaan nuori kansakunta, me ollaan kärsitty täällä työttömyydestä, huonosta taloudellisesta ajasta. Meiltä on muutettu Amerikkaan, meiltä on muutettu Ruotsiin. Meillä on hyvin nuorena kansakuntana, meillä on aika paljon tällaisia omakohtaisia kokemuksia ja tavallaan sitä kautta me varmaan aika moni pystytään asettumaan näiden hädänalaisten niin kuin asemaan ja miettimään ehkä sitä kautta sitä, että minkälainen se tilanne olisi, jos se sattuu ihan meidän omalle kohdalleen. Ja mä uskon, että jokaisella suomalaisella löytyy melkein isovanhemmissa jo sellaisia, joilla on niin kuin varsin konkreettisia omakohtaisia kokemuksia. Aina kun on mahdollisuus tehdä itse omalla työllä jotain hyvää ja saada sillä sitten aikaiseksi sen, että jollekin tulee hyvä olla ja joku on turvassa, erityisesti sitten kun puhutaan Syyrian lapsista ja perheistä nimenomaan, niin kyllä auttaminen on lähellä sydäntä. Se, että osallistutaan sellaiseen työhön konkreettisesti, että osallistumisella on todellakin merkitystä. Ja tavallaan, että aihe on ajankohtainen ja painava. Ja mun mielestä on hirveän tärkeää myöskin, että tällaisen kansalaisyhteistyön muotoja tuetaan. Ja mun mielestä tässä on hirveän tärkeää myöskin se, että meidän opiskelijat on tässä se joukkio, joka tätä järjestää. Ja tavallaan sitä kautta myöskin, samalla myöskin tuetaan sitä, että meidän nuoret osallistuu ja haluaa niin kuin rakentaa tätä kansalaisyhteiskuntaa, joka meillä on. Pienistä puroista kasvaa isot virrat ja isoista virroista valtameret. 10 omasta lompakosta pois voi olla ihan hirvittävän iso asia jollekin muulle jossakin muualla. Meidän kanssa tulkaa viettämään mukava ilta ja tekemään samalla hyvää, että liput on edulliset ja artisteja on taatusti jos jonkinlaisia ja mukava meininki saadaan aikaa ja juhlitaan yhdessä talkoohengellä ja samoin yrityksille kanssa, että tehdään yhdessä ja näytetään mihin Lahti pystyy. Lahdella on sydäntä. Lahdella on sydäntä. Lahdella on sydäntä.